Nukkumattiin. No niin, herätys. No mitä? Mitä? Ja oliko se meillä yötä vai? No siltä tota vähän näyttää. No just. Mä käyn nyt laittamaan saatteita. No niin, mä oon valmis. Mennäänkö nyt kouluun? Kouluun. Tänään on lauantai. Ei me voida mennä kouluun. Ai, okay. No mä taidan mennä vähän kävelyllä. Just. Mä tuun mukaan! Mitä sitä nyt sitten tekisi? Mitä ihmettä? Lili, sun puhelimes on... Mitä sä teet? Kui niin? Mähän on normaalisti... normaalisti sun huone on ihan sekamelska ja sä oot väärinpäin. Kusitti on mun naamalla? No, oliko sulla jotain asiaa? Joo, mä olisin sanoa sulle, että sun puhelin on matonella plus sulla ei ole vaatteita. Ei mulla ole pakko olla vaatteita, jos mä en halua. Just niin, todellakin. Mutta mä ajattelin tätä muuttaa. Tai siis, että jos me voitais muuttaa, koska sä tiedät meidän talon. No, se olisi varmaan ihan hyvä idea. Joten, muutetaanko me siis nyt? No, se olisi vähän niin kuin tarkoitus. Selvä, mutta mä haluan sitten, että meidän osoitetieto menee niin kuin Taylorille. Onko se joku petsi vähän ihastunut? Mutta sillä on nyt tyttöystävä. Mä vaan haluan, se on vaan niin kuin hyvä kaveri. Niin kuin säkin. Joten ihan sen takia vaan. Joo. Mä menen pakkaamaan. Mä laitan eka vaatteet. Ei hetkonen. Tämä! Okei, oranssi käy. Mutta nyt sitten pitää pakata. Sitten muutto hommiin. Jep, tässä on niin parasta ikinä. Kiva huomis sulle. No mutta mä taidan tietysti mennä oman huoneeseen. Jätin tyyppinen pumpulipallo! Mulla ei sovi, katsotaan. Mä oon niin karvainen kissa. Ei sovi. Ai, au. Perhonen! Ei hitsi. Umpikuja. Oh my god.
moni on sairaanpilossa, niin mun poikaystävä on kuolemassa täällä. Voitteko te tulla auttamaan kiltti? Se on tällä Petsulan koululla. Hänen päältään ajoin autumaan niin pelossa, niin mä oon niin pelossa, että hän kuolee. Onko tämän sinun poikaystäväsi? On. Hän on. Näyttäisitkö kuitenkin taskusi, jotta olisin varma, että se olet sinä, koska sinäkin olet ihan perinen. Okei, taskustasi ei löytynyt mitään. Eli et ole syyllinen. Vedit asioiden uskoa päälläsi. Joten nyt meidän pitää viedä hänet sairaalaan. Mutta tarkastelen sen. Hän hengittää vielä, mutta ei kauaa.